autolataukseen. Yöllä on taas miinushintaista sähköä, niin antaa mennä akku täyteen, kun huomenna lähdetään Lappeenrantaan. 55 pinnaa akkua ja 225 kilsaa vielä rangea, että ei paha. Mutta tällä videolla mä kerron teille, että mitä kävi huollossa. 90 000 kilometriä ja auto on pian 5 vuotta vanha. Tuliko kalliiksi? Oliko takamoottorissa jotain? Entä akku? Mitä kaikkea tässä on Facebook-ryhmän mukaan ollutkaan, että on riskinä, niin miten kävi? Eli tässä nyt on huollon huoltoluettelo. 16.4. auto oli huollossa. Ja muutamia mielenkiintoisia juttuja, että mitä kaikkea siihen kuuluu. Toi eka heti, että muutokset tarkkaan huoltoon ohjeisiin. Mitähän liian tarkkaa siinä sitten on huoltomies tehnyt. Mutta joo, täällä on erilaisia tarkastuksia aika paljon. Valot, pyyhkimet, niin edespäin, turvavyöt, korivaroituskolmio, ensiapulaukusta. Hän ei löytänyt ensiapulaukkua, mun sarja rupeaa olemaan kohta entinen, mutta siellä se vielä on ehjänä etukontissa. Ja toi latauspistorasia on tarkastettu ja ovisaranat. Jotenkin tuntuu, että ne ovet meni paremmin kiinni tai liikku paremmin huollon jälkeen. Ja sitten tosiaan kun kattelin tätä listaa, niin täällähän se näkyy, että siellä on tommonenkin kohde. Sitten on tämmönen huoltoerotin, eli se millä se akku kytketään tai virrat pois siitä akusta. Vesikaukaloa, joo. Korkeajännitejärjestelmiin liittyviä tarkastuksia. Rengaspaineet, ne korjattiin. Ja tässä on vielä kitkarenkaat alla ja 7 milliä oli tämän mukaan vielä jäljellä. Mutta ne on paistoleima 2019 vai 2018. Ja niillä on nyt ajettu ne meidän osalta jo 3 talvea. Et yllättävän hyvin kulumista kestänyt nämä kitkat. Et pitää sitten varmaan syksyllä vaihtaa. Tai ennen ensi talvea, kun ne rupeaa tosiaan olemaan vanhat. No mut muuten jarrupalat, moottoria, etu- ja taka-akselia, jarruletkuja, alustan verhouksia, taka-akselia, sitten nämä etu- ja taka-osan niin kuin vetopyörästön jäähdytysnestevuodot ja muut, niiden tarkastus. Konnektiiviboksit ja varavirta-akun tarkastus. Siellä on semmoinen pieni varavirta-akku, niin se pitää varmaan jossain vaiheessa vaihtaa. Tosiaan seuraava tämmöinen tarkastushuolto on sitten 30 000 kilometrin päästä, mutta ensi kesänä olisi jarrunesteet ja toinen, mikä on aika juttu, niin toi raitisilmasuodatin, koska nyt ne oli vaihdettu viime vuonna, niin turha niitä nyt tässä vuoden välein tehdä. Koeajo. Ja täällä tosiaan oli mainittu, että ei löytynyt ensiapulaukkua, mutta se oli. Pyyhkien sulka näköjään hyvä vaihtaa itse. Ja tosiaan renkaat rupeaa olemaan jo iäkkäät, vaikka niissä on vielä pintaa. Ja muuten siis huollon yhteydessä ei ollut mitään, mikä olisi sitten tämmöinen kampanjakorjaus tai muu takaisinveto, että ei ollut takamoottoriin liittyen mitään, ei ollut etupäähän mitään, ei ollut akkumoduuliin mitään, vaikka semmoista niin kuin on ollut puheita tässä Facebook-ryhmässä. Ja no, niin kuin, ei ollut niin kuin mitään lisäjuttuja tässä tämän huollon yhteydessä. Mä laitan vielä ton hinnan tähän näkyviin, kun en nyt muista ulkoa paljonko tää oli. Sitten tässä tuli samalla printti niin kuin huoltohistoriasta ja mitä kaikkea tässä on tehty, että pystyy sitten, jos vaikka myy auton, niin tämmöisen todisteen laittaa mukaan.
Eli huoltovideon jälkeen sitten kokemuksia, minkälaisia huomioita tässä on tullut mieleen, minkälainen auto tämä Audi on. Kannattaa ne katsoa, jos tämmöiset Audit kiinnostaa vaikka käytettynä. Ja sitten vielä tuon kokemusten jälkeen, mitä mä oon laittanut ja kerron siinä, niin niiden jälkeen vielä näitä kysymyksiä, mitä on ollut mun videoilla tuossa viime aikoina, niin mä käyn niitä läpi ja vastailen niihin. Eli tää on niinku todella mukava ja hiljainen, turvallisen tuntunen ajaa. Ei suurta eroa polttomoottoriautoon ja vaimokin tykkää ajaa, että ei pelkää, että on jotenkin erilainen tai jännittävä ja niinku valikot ja muut toimii ihan ok. Ajoasento on tosi hyvä. Mä oon yli 190 senttiä pitkä ja painoakin löytyy yli 100, niin tässä kuitenkin todella hyvä ajoasento, tukeva penkki ja hyvät säädöt. Pituussäätökin tuohon penkin istuintyynyn etuosaan. Tässä on profiilit, eli kun mä tuun omalla avaimella, niin tää muistaa, että se on mun profiili ja kaikki nämä peilit, penkit, radiot, ilmastointi, niin kuin nämä eri, niin kuin mitä vaikka kaasuvaste, jousitus, vakkarin säädöt, avustimien eri säädöt. Ne kaikki tulee niin kuin miten mä oon valinnut ne. Ja sitten taas kun vaimo tulee omalla avaimella, hänellä on oma profiili, niin sitten siellä on niin kuin hänen preferoimat systeemit, etäisyydet edellä ajavaan ja kaikki nämä, kuinka herkästi niin kuin nämä eri varoitukset toimii ja kuinka äänekäs on vaikka toi parkkitutkan ääni ja tämmöisiä. Tosi paljon niin kuin pieniä juttuja, mitä voi muistaa tai mitä auto muistaa. Nämä pysäköintikamerat, tutkat ja muut auttaa tosi hyvin, vaikka tämä on iso auto, niin tämä ei tunnu. Tämä tuntuu niin kuin kokoonsa pienemmältä. Tämähän on niin kuin 5 metriä pitkä. Nyt tämän kyllä uskaltaa aika pieniin rakoihin ja muutenkin ajaa. Hyvät valot. Ajetaan paljon motaria, jolloin nämä matriisivalot on kyllä tosi hienot. Ja varmaan jos ajelisi pidemmälle, niin kun, että ei ole mitään valoja ja vähän liikennettä, niin voisi kaivata lisävaloja keulalle. Mutta tällainen kaupunkiajossa ja moottoritie isojen kaupunkien väleillä, niin ollaan kyllä oltu tyytyväisiä valoihin. Kulutus on muuten ihan ok. Että tänäänkin vaimo on ajellut, niin alle 20 kilowattituntia on toi kulutus 100 kohde, 100 kilsaa. Mutta heti kun on kova vauhti, niin siis puhutaan yli 120 vauhdeista, niin kyllä se kulutus kasvaa. Ja tietenkin, jos ajat vaikka 100 tai 120 ja kova vastatuuli, niin silloinhan se niin kuin ilmanopeus on tavallaan vielä enemmän kuin mitä mittari näyttää. Ja kyllä se näkyy kulutuksessa ja sitä kautta rangeissa, mutta sitten se on niin kuin 200 kilsaa ja lataus. Ellei halua ihan niin kuin 100-0 ajella. Ja tietenkin kesällä ja talvella sama homma, että ei se paljon haittaa, vaikka ei tässä nyt esilämmitystä ole, että ei kannata sitä murehtia, jos tämmöistä harkitsee. Maantiellä ja kaupunkia, jossa menee toki sitten paljon enemmän kilsoja siis. Eli kulutus on pienempi. Tosiaan parikymmentä minsaa 10-80% Ionitilla kesällä ja talvella sitten vähän enemmän, vaikkei esilämmitä. Niin kyllä siihen. Ja miettii, että tämä on tosiaan niin kuin 5 vuotta vanha auto. Niin hakkaa kuitenkin aika monet uudetkin autot. Ja ei ole mainittavaa akun heikkenemistä, että ladattu energia suhteessa prosentteihin niin viittasi tällä hetkellä noin 83-84 nettokapasiteettiin. Tietenkin se vaihtelee, kun akku ei ole aina balanssissa ja kaikkea muuta. Tilaa on ihan hyvin meille. Peräkonttiin mahtuu kohtalaisesti ja peräkontin pohjan alla on vielä tilaa. Voi vaikka laittaa kukkia, niin kuin mä laitan tähän nyt kuvan. Ja frankki, sinne mahtuu niin kuin latausjohtoja ja pissapojan nesteitä ja muita. Ja jos vaikka jotain
erittäin haisevaa pitäisi kuljettaa, niin kyllä sinne jotain mahtuu. Vetokykyä on tosiaan 1800 kiloa jarrullisena, 750 jarruttomana, niin sekään ei ole nyt ollut ongelma, että olisi liian heikko vetokyky. Tietoviihdejärjestelmä nyt on vähän vanhanaikainen. Itse kun toi vähän paistaa toi aurinko, mutta tää on tää Audi. Tämähän on sitten tietenkin... Ai pois. Ei tule mitään valituksia tekijänoikeuksista. Et sit taas niille, joille Audi on tuttu, niin toikin on tuttu, eikä ja ehkä niin kuin vähän on kuin vanhanaikainen, niin se voi olla sitten monelle ihan ok. Ja ihan tuo valikoiden syövereissä sitten sen alkuinnostuksen jälkeen tuu käytyä. Et varmaan eka kuukausi menee, kun saa säädettyä kaikki avustimet ja muut okoks. Mutta sen jälkeen aika vähän tuo tarvii käydä. Ja edelleen on alkuperäiset kesärenkaat. Sitten talvirenkaatkin on käytännössä alkuperäiset. Yksi talvi vähemmän ajettu kuin kesärenkailla kesiä. Ja sitten muun muassa toi 12 voltin akku on alkuperäinen, eikä sen suhteen ollut mitään ongelmia. Että sitä mä ihmettelen, miten näitä nykyään saa niin halvalla näitä e-troneja. Vähän päälle 30 tonnia ja ihan luksusluokan kyytiä ja erittäin hyvät latausominaisuudet ja kulku on ihan riittävää ja tilat on hyvät ja mikäs tässä? Mukava ja hyvä auto. Joo, eli näitä kysymyksiä sitten, että mitä siellä oli YouTube-kanavilla esitetty. Mä en nyt huomannut katsoa, onko nämä kaikki samasta videosta, mutta mitä sen on väliä? Matti Löytty oli kysellyt, että onko ollut mitään jarruremontteja ja missä kunnossa auton jarrut on. Ne on hyvässä kunnossa ainakin katsastuksen mukaan, ja kun tuossa oli just toi huoltokin, niin ei huollossakaan ollut mitään. Ja ei ole tosiaan tehty jarruremontteja, että 30 000 välein on tarkastushuolto ja siellä niitä jarruja vähän roplaillaan, mutta ei ole siis vaihdettu paloja eikä ole vaihdettu levyjä tai muuta. Vähän niissä viivaa näkyy, mutta aika vähällä käytöllä ne loppujen lopuksi on. Tää e-tronhan on siitä mielenkiintoinen, että mulla on tää automaattinen regenerointi päällä, niin se kyllä regeneroi, kun on joku este edessä, muuten se niin kuin rullaa. Eli vaikka painaa jarrua, niin se regeneroi eikä käytä jarruja. Mutta siinä on jonkunnäköinen algoritmi tai tämmöinen laskenta, että kun riittävän kauan aikaa on mennyt, niin sitten kun painaa jarrua, niin ei lähdekään regeneroimaan, vaan se päästää suoraan käyttöjarrut käyttöön. Eli sitten aina välillä tulee niin kuin jarruja käytettyä ihan toisenlainen niin kuin huomaamattakin. No, sitten täällä on minkä verran, Teemu Europeaus kysyy, että minkä verran range on tippunut uuteen verrattuna. Ja katoaako akusta prossia yön aikana tai kun on parkissa. No ei ole sillain pudonnut range, että esimerkiksi nyt tuolla näkyy olevan 217 ja sitten siinä on 52 pinnaa nyt latausta, että ei ole sillain merkittävästi pudonnut, mutta toihan nyt on mitä toi näyttää, mutta samantyylistä, jos tripin nollaa ja lähtee ajeleen, niin samantyylistä matkaa pääsee. Mutta enemmän siihen vaikuttaa se, että minkälainen keli on ja sitä myöten niin kuin tavallaan se vaikea keli ja kova ajonopeus niin kuin oikein kumuloi sitä rangen tippumista, koska akun sisäiset resistanssit lähtee kasvaa ja muuta, niin se niin kuin tavallaan heikentää sitä energiasisältöä. En nyt osaa kauhean lyhyesti sanoa, mutta jos kiinnostaa, niin Harri Salon YouTube-kanavalla on Akkutohtorin kanssa käytyjä keskusteluita videolla, niin kannattaa katsoa ne, jos haluaa niin kuin ymmärtää tarkemmin, että minkä takia akullisella pääsee niin kuin oikein paljon vähemmän, kun on kova kulutus, verrattuna siihen, että paljonko pääsee, kun on pieni kulutus.
Ja tavallaan se niin kuin nettokapasiteetti niin kuin olisi vähemmän, kun on kova kulutus. No, vaikea sanoa. Onko mitkä kesä- ja talvirenkaat ja onko ollut hyvät ajettavat? No nämä kitkat on nyt tosiaan Nokian hakkapelitä R3. Näissä on vielä pintaa hyvin jäljellä ja on niinku hiljaiset ja hyvät ajaa. Pitoo ihan riittävästi, mutta nyt kun rupeaa olemaan ikää, niin pitää vaihtaa kohta. Ja sitten taas ne kesärenkaat Bridgestone. Ne taisi olla alensat. Mä voin käydä katsomassa kohta varastosta. Mä laitan tähän näin. Niin ne kyllä on vähän meluisat, etenkin kuluneena. Ja sitten mun mielestä vähän uraherkät ja ainakin uraherkemmät kuin nämä talvirenkaat. Ja uraherkemmät kuin Pemarissa aiemmassa autossa olleet Nokian Hakka Blackit. Tässä takamoottorivaihtojutusta niin mä tuossa huoltovideokohdalla kerroinkin, että ei niin kuin ole ollut tässä nyt se ongelma. 90 tonnia ajettu eikä ainakaan edellisen huollon yhteydessä tarvinnut vaihtaa. Ja tästä mä oon kuullut, että ainakin 100 tonniin asti niin kuin Audi maksaisi koko moottorin uudestaan. Eli sen saisi niin sen itse moottorin maksutta. Mutta sitten on vähän niin kuin työn osa on pitänyt sitten auton omistajan maksaa, riippuen onko saanut takuuseen tai onko myyjäliike tullut vastaan tai muuta. Että siinä on ehkä vähän vaihtelua sitten siinä niin kuin työn osuudessa. Ja varmaan sitten ehkä, en tiedä olisiko 50% maksavat, jos yli 100 tonnia ajetussa menee. Sekin on vähän neuvottelukysymys ja onko käytetty huollossa samassa paikassa merkkiliike ja niin edespäin. Että se goodwill on vähän niin kuin monimutkainen homma kyllä. Takuun alla tietenkin menee aina takuuseen. Ja minkälaisia tietoja e-tron paljastaa ajoakun kunnosta? No ei sieltä niinku löydy muuta kuin tosiaan, että sen perusteella mitä näyttää vaikka täyteen ladattuna, mutta siihen vaikuttaa se, että miten sä oot ajanut viime 10 kilometrit. Eli paras tapa on ladata täyteen, ajaa joku vaikka tyhjäkse ja näkee paljonko meni kilsoja ja katsoa kulutusta ja yrittää arvioida sitä kautta. Mutta mun mielestä ei ole raportoitu, että olisi kauheasti akku niin kuin tavallaan degeneroitunut näissä Audeissa. Ja ei niin kuin mäkään ole kauheasti huomannut tässä, että nythän tämä on niin kuin, kohta tulee 5 vuotta täyteen tällä autolla ja 90 000 kilometriä. Ja en mä niin kuin merkittävää eroa näe. Ja jos mä lasken noita prosentteja näin kesälläkin, kun lataa akkua, että paljonko meni energiaa verrattuna paljonko nousi prossat, niin noin 84 kilowattituntia niin kuin voisi laskea, että olisi se niin kuin 100% kapasiteetti. 12 voltin akku on edelleen alkuperäinen. Ja mä yritin kaivella sitä, että olisi saanut vaikka kuvaa siitä tuolta konepellin alta, mutta ei se kauhean helposti ole käsillä siellä. Mutta siellä se möllöttää eikä ole aiheuttanut mitään ongelmia. Mahdollisesti seuraavassa huollossa, kun rupeaa olemaan ikää jo sitten 7 vuotta melkein, niin ehkä ne ehdottelee jo huollossakin, että pitäisi vaihtaa. Mutta katsotaan. Ainakin tähän asti on mennyt ihan ok. Määräaikaishuollot, noin 30 tonnia tai 2 vuotta on se tarkastushuolto. Ja sitten 2 vuoden välein ilman kilsarajaa on raitisilmasuodatin, jarrunesteet ja sitten toi kattoluukun verenpoisto ja tämmöiset jutut. Et ideaalitapauksessa kannattaa ajaa 30 000 kilsaa 2 vuoden välein, tai siis 2 vuoden aikana, niin ne matchäytyy hyvin. Meilläkin menee nyt vähän epätahtiin, niin en ole viittinyt ottaa raittaria ja jarrunesteitä vaihtoon niin kuin liian aikaisin niin sanotusti. Mutta nyt sitten täytyy taas käydä huollossa about vuoden välein, kun ne menee just epäsynkässä. Mut meillä on tässä mulla on työmatkalla toi huolto, eli mä ajan huoltoon 10 minuuttia, jätän auton siihen, otan bussin ja on 20 minuutin päästä töissä. Ja sama kotiin päin, niin päinvastoin, niin ei ole mikään ongelma. E-simmi näissä on.
mutta näissä vanhoissa on myös mahdollista laittaa SIM-kortti tonne, niin kuin meilläkin on. Sitä kautta saa sitten jaettua Wifin tänne auton sisälle ainakin. Ja sitten ton eSIMin niin kuin lämmitys, latauksen ohjaukset, joista pystyy vaihtamaan tavoitetta niin kuin sen sovelluksen kautta. Ei pysty lopettaa latausta, mutta sitten pystyy just lukitseen autoa, avaan autoa, katsoa kaikkia datatietoja ja muuta semmoista. Mä laitan tuohon pari kuvaa. Mikä on ollut kulutus? No mä laitan tuohon screenshottia nyt muutamalta viime vuodelta, kun mä aina nollaan ton pitkäaikaiskulutuksen, kun vaihtaa renkaat, niin on niinku aina kesäkulutus, talvikulutus, kesäkulutus, niin näkyy nyt tossa. Muistaakseni noin 24 luokkaa kesäkulutus ja 28-27 on talvikulutus. Lämmityksen, niin kuin esilämmityksen puute ei ole häirinnyt juurikaan kylmällä, koska sitten se niin kuin, kun menee vaikka pikalaturille, niin se on ihan ekan latauksen jälkeen ja ekan 10 minuutin jälkeen se on jo aika lämmennyt ja tulee niin kuin 100 kilowattia ja sitten se tulee sinne 80% asti aika kovalla tahdilla lataus. Ja ei ole niin kuin suorituskykyä kyllä ollut, että se olisi tosi kylmä akku. Niitä niin kuin suorituskykyä urputa, mutta tosi kylmällä akulla voi vähän se regeneroinnin taso olla pienempi, mutta puhutaan niin kuin -20 asteisista ja niin edespäin. Ja silloin kun auto ei ole ollut laturissa yöllä. Et jos semmoinen 10-80% niin kuin lataa kesällä, niin se on joku 25 minsaa, 20 minsaa hyvällä laturilla, Ionitillä. Mutta sitten kun on -15, -20 ja ajaa lyhyen matkaa eikä akku ole lämmin, niin sanoisin, että noin 40 minuuttia on se 10-80. Ja sitten kun seuraavan kerran samalla matkalla lähdet lataan, niin se on jo paljon nopeampi, koska akku on niinku ehtinyt siinä ekalla latauksella lämpeneen ja sitten se on tietyn lämpöinen tokaan lataukseen tultaessa. Tämmöisiä lisenssejä tosiaan tuohon etäkäyttöön, niin tilanneraportti, etäohjattu lataaminen, pysäköintipaikka. Pysäköintipaikka tarkoittaa siis sitä, että näkee kartalla, missä se auto on. Sitä auton sijaintia ei näe, kun on virrat päällä, mutta kun auto on pysäköity, niin silloin näkyy. Ja sitten tommonenkin on voimassa siis 10 vuotta. Nämä toimii 10 vuotta ilman lisämaksua. Samoin nämä. Online-huoltoilmoitus ja etäohjaus, lukkojen avaus online, puhelu online. Täällä on tämmönen SOS-nappi katossa. Voi soittaa. Ja sitten tämä auto soittaa itsestäänkin, jos airbagit laukee. Ja tässä oli tosiaan näitä huoltovälejä, niin kuin niitä lisätöitä, vedenpoistoletkut, jarruneste, sisäilman suodatin ja niin edespäin. Ja tossa oli niitä kulutuksia. No siinä olikin noin. Jos tulee mieleen nyt tässä vaiheessa jotain muuta kommentoitavaa tai jotain muuta, mitä haluaisit tietää, niin laita ihmeessä kommenttia tuohon alle. Peukuta. Mutta katsotaan vielä vaikka noi jarrut ja renkaat tuolta meidän varastosta, niin nähdään, että miltä ne näytti. Tosta virrat pois niin sanotusti. Lähdetään. Siinä on etujarrua. Takajarrua. Lapsilla on siinä hauskaa. Toista takajarrua. Etujarrua.
Täällä on vielä 6 milliä näkyy, vaikka nämä on 2018 paistettu ja autolla ajettu 90 tonnia. Katsotaan vielä. Mun herran tähden tähän on auki. Täällä on valotkin. Mitähän ei. No. Täällä on nää Bridgestone Allensat, joo. Ja paljonko tossa olisi joku 4 tai 5 milliä jäljellä, että nääkin on alkuperäiset. Joku on laittanut likasena tänne talvisäilytykseen. Voi voi. Siinä on jäähdytinkenno. Hetkinen, tää on ilmassointikenno tuosta Corvetesta. Eli semmonen video tällä kertaa. Tosiaan tykkää, laita kanavatilaukseen, kommentoi alle. Vielä yksi juttu, mä näytän miltä toi Frankki näyttää. Kaikki ei ehkä sitä on nähnyt, niin sit aukeaa täältä niin konepelti ja sit mennään täältä ihmettelemään. Vasurilla jotenkin vaikea avata. Eli tämmönen. Meillä on täällä tää Audin oma matkalaturi, sitten Defan 7 metrin Type 2 latausjohto, sitten vähän vissyä ja de-icingia talven jäljiltä. Ja sitten jos nämä kamat tästä ottaa pois ja kurkistaa tonne, niin tuolla on tosiaan renkaanvaihtojuttuja, renkaan paikkaussettiä, kompressoria, lukkopultin avaaja. Nyt tämmönen pro-tippi. Mut semmonen.